siellä korkealla 500 metrin korkeudessa, eli se ei ole vaan koriste tuolla takana, vaan se on oikeasti tuolla. Tota voi kokeilla ilman laskupaineita. Näistä kun ajaa näitä ratoja läpi, niin siitä saa rahaa, ja rahaa voi käyttää sitten erikseen ostamaan erilaisia kamoja. Ja kamat ei vaikuta ajo-ominaisuuksiin, vaan ne näkyy sitten multiplayerissä, ja sitten sillä saa koristeltua sitä omaa ajajaa.